Hyvää päivää kaikille, Sonova täällä ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Mä toivon, että teidän päivä on lähtenyt käyntiin hyvin. Eli kun mä heräsin, mä ajattelin, että tästä päivästä tulee ihan normaali. Mä otin kupin kahvia ja mä otin kännykän käteen ja rupesin olla kaikki YouTube-videoita, niin kuin mä yleensä teen. Ja yhtäkkiä mä törmäsin tähän yhteen videoon, mikä nimi on Nova Pelivideot Rant. Ja ei, mä en puhu aista HD Rantista, vaan jostain paljon pahemmasta. Nimittäin tää jätkä, joka nimi on Pelaaja E, teki musta Rant-videon. Ja aluksi mä ajattelin, että hei, ehkä tää jätkä tekee sen vaan huomion takia. Koska se on tehnyt Jusionista Rantin ja kaikkea tällaista. Joten mä ajattelin vaan, että eikö vaan huomioon. Mut sit kun mä näin sen itse räntin, niin mä tajusin, että eikö se ei halua huomioon. Eikö se videossa oli vaan niin hyvät pointit, että mun on pakko reagoida siihen. Joten mä ajattelin, että tänään mä voisin katsoa Nova Pelivideot Rant. Mä oon pistänyt harniskan päälle. Okei, mulla on kaikki suojavarusteet päällä, mulla on kondomi naamalla jostain vitun syystä. Ja mä oon valmis tähän sotaan. Ja joo, mä toivon, että tykkäätte. Jos tää video on hyvä, pistäkää peukut pystyyn. Koska jokainen, joka tykkää tästä videosta, saa oman keppihevosen. Okei, joo. Ja joo, mun puolesta me voidaan aloittaa. Okei, hyvää päivää kaikki. Se on Pelaaja taas täällä, että tänne tehdään rant-video. Tiedättekö te, mistä huomaa, että YouTube on ehkä pikkusen rikki? Joku varmaan tulee vastaamaan kohteet. No ehkä siitä, että YouTubetta vedetään tilaajia ilman syytä, vaan oot sä tyhmä. Sen huomaa viimeistään siitä, että jos tää nettisivusto väittää, että tää video on HD-laatuinen, vaikka se on itsestään selvää, että on 140p. Mut no vaan, ei se gameplay ole tää videon pääpointti. Vaan se pitäisi sanoa tässä vitun videossa, no vaan oot sä tyhmä. Mut tää äänenlaatukin on silleen pikkusen täyttä syöpää. Tää on äänitetty maan alla, jos tää jätkä on piilossa. Mä en tiedä, mistä jätkä on tällä hetkellä jossain Saksassa jossain vitun maan alla. Tai sit se on ottanut sen mutsin vibraattorin, jotenkin ihmeellisesti saanut tehtyä siitä mikrofonin. Ja jos tää on se keissi, niin respect. Nova Pelivideoista. Let's start. Eli tämä ihmeinen liifikopi on huijannut teitä yhdellä tapaa. Miksi sen kanavan nimi olisi Nova Pelivideot, jos ei tee yhtään pelivideoita? Mä en tiedä, että katot sä niinku silmät kiinni mun videoita, mut niinku, niitä voi katsoa silleen silmät auki. Mun videoiden taustalla näkyy toi gameplay. Mun nimi ei oo Nova Let's Play vitun Minecraft, mun nimi on Nova Pelivideot. Se on vähän niinku sama asia, että mä sanoisin, että sun nimi on Pelaaja E, mut ethän sä pelaa ite noit gameplayt tossa videon taustalla. Tästä gameplaystä huomaa, että sä oot ottanut sen joltain toiselta, koska nämä tekstit on kirjaimellisesti venäjää. Mut hei, kuka vaan tuomitsee niinku hyvä pointti, ja joo, jatketaan. Ja miksen sähköposti on Nova Reaktiovideot? Sitä emme tiedä. Ja tämä tekee vain reaktiovideoita ja storytimea. Reaktiovideot on mukamas 100% läpällä tehtyjä. Okei, mä en nyt oikein taju Se tekee ne muka 100% läpällä. Siis kun mä teen reaktiovideoita, mä teen ne 100% läpällä. Niiden videoiden tarkoituksena ei ole loukata sitä videon tekijää. Tää lähettää iso kasaa paskaa sen kanavalle. Siis totta helvetissä mä jaan mun mielipiteen sit videosta. Mut sen videon tarkoituksena ei ole siitä huolimatta lähettää iso kasaa paskaa kenenkään kanavalle tai aloittaa mitään draamaa. Ja mä oon kyllä pakko myötää, että mä oon pikkusen epäonnistunut siinä. Ehkä pikkusen, mut hei, mä parantelen asiaa, okei? Okay? Mä lupaan. Ja mikä toi sun pointti oli tosta mun sähköpostista, et joo, sen nimi on niinku Nova Pelivideot, mut sit se sähköpostiosoite on Nova Reaktiovideot, niinku mitä helvettiä. Usko tai älä, jos sun nimi on vaikka Pelaaja E, ja jos sun sähköposti mä panen mursua joka päivä, se ei automaattisesti tarkoita sitä, että sun pitää tehdä videot, missä nussit mursua. Joo. Elikkä Nova oli ihan ihmeessä, et bugaaks YouTube vai onko se oikeesti ihan masseissa pääsee maksaa huorista niinku kuukaudella ohi, mitä vittua mä selitän. Se tuli jo pikkusen yllätyksenä, että sä tykkäät katsoa mun videoita silmät kiinni, mut sen lisäksi sä koetat jotenkin tosi ihmeellisesti katsoa mun Instagram-kuvia silmät kiinni. Se ei oikein onnistu, nimittäin tos näkyy selvästi, että mitkä kohdat mä oon ympyröinyt. Noita tuloja mä en ole ympyröinyt, ja mä en lähde peittämään mun tuloja tai rajaamaan mitään kuvaa silleen, että mun tulot ei näy, koska mä en pelkää myötää, mä tienaan YouTuben rahaa. Tosi moni tekee videoita ja saa niistä rahaa. Jos tää tuli sulle jotenkin pienenä shokkina, niin mä oon pahoillani, mut se sun lemppari tubettaja, sanotaan vaikka tää joku, en mä tiedä, Lion Maker, tää Minecraft-pedofiilityyppi, joka tekee Minecraft-videoita ja skypettää pikkutytöille. Tääkin jätkä tienaa rahaa sen videoilla. Mä en halua pilaa mitään, mut se nyt on vaan karu fakta, että ihmiset tienaa rahaa niiden videoilla. Ja sen ei pitäisi olla mikään uusi juttu enää YouTubessa. Ja toi sun huora juttu tohon loppuun oli muuten hauska. Sä oot niinku, sä oot Suomituben kultaa. Ja jos et tiennyt, no vaan kaikki thumbnailit on otettu suoraan Google-kuvahausta. Mä enpä katsomaan. Eli jos kirjoitamme tämmönen, click white picture. Ja se ei ollut tää kuva. Tämä kuva
on Novan yhdessä videossa. Tää kuva on Novan yhdessä videossa. Ei sit varmasti tosi monia muita. Tää rupeaa jotenkin muistuttaa pikkuhiljaa tosi pelottavasti Aisto HD-ränttiä, mikä se teki musta. Mut Aisto HD-räntissä Aisto HD kritisoi mua siitä, että mä oon ottanut joitain kuvia netistä ja käyttäyt niin mut thumbnaileina ynnä muuta sellaista. Mut sul tässä sun videossa on avainsanana kaikki. Se oli aluksi vaan semmoista pientä läppää, että hei, onks tää jätkä sokee, että jätkä kattoo mun videot silmät kiinni, kaikkea tällaista. Mut nyt mä rupeaa oikeesti pikkuhiljaa huolestuttaa, nimittäin tää jätkä ei oo nähnyt mun kanavalla yhtäkään itse tehtyä thumbnailia. Olisit käynyt Specsaversillä. Niin kun mä en oikeesti suosittele kattoo mun videot silmät kiinni tai tekee mitään silmät kiinni. Kuvio Novan videoissa. Hei, tässä välissä on pakko näyttää yksi video Novasta, minkä löysin juuri netistä. Tänä mä itse tein tämän, mutta katsotaan se. Okei, niinku se on nyt oikeesti vittu 100% varma, että tää jätkä on sokee. Tai ihan vitun kännissä. Mä en tiedä, mitä sä yritit tehdä tossa sun pikku editis, mut niinku tähän videoon ei oo nähty varmaankaan kovin paljon vaivaa. Eiku fuck it, mitä mä selitän, tää on rant-video. Tähän on käytetty monia päiviä, ehkä viikkoja. Onkohan Nova kotona? No en tiedä, pitäisikö katto? Kyllä mä. Novo, mitä helvettiä sä teet? Toi on seksuaalista häirintää, et sä voi vaan editoida mun naamaa joku runkkaavan jätkän naaman tilalle. Tää on kivaa, tästä tulee oikeesti oikeusjuttu. Mä en tiedä mitä sä ajattelet musta, mut se mitä sä ikinä ajatteletkaan, sä voit pitää se sun omana tietona. Sun ei tarvii levittää sitä tänne YouTubeen. Okei, mä haluan, että kaikki nyt kuvittelee semmosen tilanteen, että teillä on lapsi, poikalapsi. Te tutte duunista, teillä on ollut rankka työpäivä. Te ajattelette vaan, että ei vittu, mä en jaksa nää sekuntiikaan, sä oot ihan poikki, jalat on kipeänä. Pitää maksaa laskut, raha ei jää melkein mihinkään. Ja sä oot kuullut, että sun poika on liitsanut koulusta. Sua vituttaa, sä menet sen huoneeseen. Ja sä näet, kun sun poika istuu koneella. Ja sä katsot siihen koneen ruutuun. Ja sä näet jotain kauheeta, okei? Okay? Sun poika editoi joku toisen naamaa. Joku toisen jätkän kroppaan. Ja sit toinen jätkä runkkaa. Mikä fiilis tulis? Tulisiko semmonen fiilis, että hei, abortti ei olisi ollut kovin paha juttu silloin 10 vuotta sitten? Tulisiko yhtä semmoista pikkufiilistä? Ei? Joo? Ei mullekaan. Eli todella kiva itse tekemä animaatio. Kun mä tein sitä joku 15 minuuttia, koska mä oon vitun paska edittää tälleen. Ja on muutenkin huono tekee videoita, niin kuin tiedätte. Ja joo, tällä ei pieni räntti tällä kertaa. Ei mun muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Moi. Äijä vaan lopettaa chillisti ton video. Vittu, sä et edes tajua, että sä tuhasit just mun kanavan. Jumalauta. No, te saitte tietää musta kaiken. Se on totta. Mä oon hirviä, älkää kattoko mua. Ja tota, joo, me voitais lopettaa tämän päivän video tähän. Ja mä toivon, että tykkäsitte. Iso kiitos kaikille siitä palautteesta, mitä mä oon saanut mun videoihin. Ja mä haluan varoittaa teitä. Tää jätkä on aika savage äijä. Se saattaa tehdä räntin kenestä vaateista, okei? Okay? Kuka vaan voi olla seuraava kohde? Sun mutsi? Sun koira, sun naapuri, sun vitun potkulauta, sitä ei tiedä, mutta tää jätkä tuhoo sut. Mutta tota, joo, me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi!